kanssa på svenska. Nauttikaahan huippukäsipallossa, vastassa on Suomella siis hallitseva maailmanmestari. Oikein mukavaa lauantaipäivää ja tervetuloa suoraan lähetykseen EM-karsintaa käsipalloa miehet Suomi vastaan Espanja. Espanja pelaa keltaisissa paidoissa, Suomi valkoisissa. Oikein hyvää Halloween-päivää kaikille. Ja nyt asiantuntija Tomi Salminen, samalla kun nähdään Suomen kokoonpano tuossa kuvaruudussa, niin vastassaan tämän hetken ihan maailman kärkijoukkuetta. Millaisia keppostelijoita nämä espanjalaiset ovat? Jaa, sen me nähdään sitten seuraavan tunnin aikana, mutta tosiaan tulee kepposia ihan maailman huipulta asti. Et näin kovaa joukkuetta Suomessa ei ole kyllä vuosikausiin näkynyt ja ensimmäinen hyökkäys päättyi kyllä hienon kuvion jälkeen Espanjan maaliin. Näinhän se on sieltä. Makeda, joo, Jorge Makeda, vasuri sieltä pommitti takanurkkaan ja samalla tekee sitten Suomelta hyökkäysvirhe. Ja näinhän se on. Oscar Chilset siinä teki virheen, Suomi menettää pallon, Espanja hyökkää sitä keskeltä, mutta Suomen maalilla pelaa tänään Patrick Ruslander ja häneltä mukava torjunta tähän alkuun. Suomi siis tappiolla 0-1. Rönnberg keskeltä, ei muuta kuin itse palloa takanurkkaan. Andreas Rönnberg näyttää, että kyllä pesee, koksii täksi kaudeksi ja näin tässä nähdään ilman. 1-1. Ei ehtinyt Barcelona huippumaalivahti juuri liikkuu, että oli kyllä tosi hyvin heitetty ja vähän siitä puolustuksen takaa. Ja niin kuin kuvista ja äänestä kuuluu, niin täpötäysi Energia-areena kyllä kannustaa Suomea heti mahtavasti alusta asti. Aivan, katsokaa tätä huumaa. Siellä yleensä on pelissä mukana. Tänne Vantaan areenaan on saapunut reilut 2000 katsojaa seuraamaan tätä kamppailua. Tämähän on käsipallossa mukava tilanne. Pitkään vuosiin on näin mukavasti porukkaa saapunut katsomaan myös maajoukkueen peliä. Joo, ei maajoukkuetasolla olla tämmöistä yleisöä nähty moneen vuoteen ja todella ilahduttavaa. Mutta jos joku joukkue katsoja käsipallo-ottelua vetää, niin jos ei se ole hallitseva maailmanmestari, niin mikä se sitten on? Näin on. Hallitseva maailmanmestari Espanja siinä puolustaa. Hyvä veto tulee sieltä vielä suomalaisilta. Totta kai siinä Rönnbergkin vielä yrittää kaikkensa. Rönnberg pelaa keskellä, pyörittää Suomen peliä. Vasemman pakin paikalla siellä on numero 15 Rickard Sundberg. Oikean pakin paikalla Oscar Chilstedt. Vasemmassa laidassa Teemu Tamminen. Oikeassa laidassa Miro Koljonen ja viivalla vielä sitten Leonel Ojala, joka pelaa Norjassa ammatikseen käsipalloa. Ja 2-1. Espanja johtaa. Espanjahan aloitti nämä karsinat voittamalla kotonaan Itävallan 27-16. Ja nyt Tomi Salminen kysymys kuuluu. Vain 16 maalia annettiin vierasjoukkueelle silloin. Nyt Suomi pyrkii murtamaan tätä Espanjan puolustusta. Pääseekö Suomi lähellä 20 maalia? Jaa, sitä en kyllä lähde ennustaa. Että jos Saksaa vastaan Suomella oli hyökkäyspelissä ensimmäisessä ottelussa pikkasen ongelmia, jäätiin siinä alle 20 maaliin, niin nyt on kyllä puolustuspelaamisessa astetta kovempi joukkue vielä vastassa. Että kyllä se kovan työn takana se 20 maali on tänään. Näin, sitä lähdetään katsomaan. Raul Entre Rios keskellä pyörittää Espanjan peliä. Carlos Ruescan vasemman pakin paikalla, hän tulee nyt tuohon keskelle. Entre Rios, jaha. Hyökkäjä virhe. Nopea vastaisiko Suomelta Andreas Rönnberg. Laitaan. Tamminen tuulettaa! 2-2. 4,5 minuuttia pelattu, nyrkit yhteen ja kyllä maistuu Tammiselle tämä. On syytä tuulettaakin, että hieno maali ja taas hyvän kuvion päätteeksi, hyvä nopea vastahyökkäys ja tästähän yleisö innostuu, mutta saman tien Espanja kuittaa taas. Makeda jälleen hiljentää suomalaisyleisön. Jorge Makeda, 2 heittoa, 2 maalia. Lähes 2-metrinen hyökkää sieltä viskoo yläilmoista, niin eihän nuo helppoja kyllä maalivahdille ole. Makedakin on muuten semmoinen pelaaja, joka oli mukana tässä vuoden 2013 MM-kisossa, kun Espanja vei mestaruuden. Mukana on peräti 10 pelaajaa tässäkin joukkueessa, hallitsevia maailmanmestareita. Kyllä, ja Espanjalla on kuitenkin jonkunnäköinen sukupolven vaihdos menossa, että nuorempaa pelaajaa tulee koko aika mukaan. Ja täytyy muistaa, että Espanja on 2 kertaa peräkkäin voittanut maailmanmestaruuden, 2011 ja 2013, ja joukkue muuttuu ja elää koko ajan. Samalla taas painitaan siellä Suomen päädyssä. Nyt on tullut Henry Auer siihen, katsonko oikein? Kyllä vaan. Kyllä. Henry Auer on tullut siihen oikean pakin paikalle numerolla 49 puolustamaan. Auer on puolustuspään spesialisti Suomen maajoukkueessa, pelaa myös Elverumissa Norjassa samassa joukkueessa, missä Leonel Ojala ja missä joukkueessa Andreas Rönnberg pelasi vielä viime kaudella. Ja
on kyllä todella hyvä lisä ja kova luu tuohon Suomen puolustukseen. Ja nyt Auer on siellä vasemman pakin paikalla puolustamassa, kun Espanja edelleen pyörittää tuosta keskeltä, haetaan heittopaikkaa. Ja hyviä paikkoja tuleekin, pallo vaan saadaan. Suomi saa pallon hieman onnekkastikin mukaan. Tamminen hakee laidalta koljosta, onko viivalla vapaata? Ei pääse, kyllä espanjalaiset juoksee hyvin alas, mutta siinä oli taas avautumassa Suomelle hyvä paikka nopeeseen vastahyökkäykseen. Ja nyt tulee Benny Bruman tähän oikean pakin paikalle, että olisikohan Zisterille tullut pikku vamma, koska ottelu on pelattu vasta vähän reilu 6 minuuttia ja tehdään ensimmäinen vaihto, mutta ei se kyllä siltä näytä. Joo, Zilstedt on päässyt puolustamiseen mukaan, sen verran hän on ollut kentällä, mutta saas nähdä nämä hyökkäystehot nyt sitten Benny Brumanin hartiolla oikean pakin paikalla, hänellä pallo nyt. Rönnberg, aja, kovaa puolustusta ottaa Mr. Makeda. Aika julmetun näköinen Halloween ja hänkin. On aika julmetun näköinen, mutta nyt tänä viikonloppuna saanutkin olla aika julmetun näköinen. Joo, aika vähän on meikkiä pojilla päällä. No niin, mutta kyllä toi parta tekee tehtävänsä, mutta joka tapauksessa niin ottelu on alkanut Suomen kannalta ihan mukavasti, että ollaan hyvin pelattu ja hyvin Espanjan kannassa kiinni, mutta näihin ei kyllä ole hirveästi varaa. Näistä... Suomen kulmaheitto, muut lähtevät alas, mutta Teemu Tamminen on juonessa mukana. Hän näkee, että tuo pallo osui Espanjan puolustajaan ja meni siitä yli. Molarikin lähti jo hakemaan omaa palloa, mutta ei näin. Kulmaheitto Suomelle. Hyökkäys jatkuu. Espanja johtaa maalilla 3-2. 7,5 minuuttia pelattu. Tässä on siis 2 kertaa 30 minuuttia. Ojalalle paikka! Wow! Ojala ollaan moitittu aikaisemmissa peleissä, että palloa voisi laittaa pussiin, mutta nyt tuli se paikka. 3-3. Rönnberg syöttää. Ojala on kehittynyt huimasti tuossa maalinteossa. Aina on raattanut kummassakin päässä ihan mielettömän urakan, mutta nyt tosiaan niin maalinteko onnistuu myös huomattavasti paremmin kuin aikaisemmin. Ja siinä nimenomaan vanha seurajoukkue pari Rönnberg Ojala löysi vanhasta muistista hyvin toisensa ja tärkeä tasoitusmaali Suomelle. Ja näin siinä heittohämäys tulee Espanjan Entre Riosilta. Ja onko tuo rankkari sitten? Kyllähän vain. Kyllä. Ruslander siinä torjuukin ja siinä nähdään tämä henkilökohtainen ratkaisu. Tiukka, väkevä heittohämäys ja päättääkin laittaa. Tässä nähdään. Wow. Siinä jää Zielter aika Koljonen tulee reilustikin jälkeen ja Koljonen joutuu paikkaan, mutta sen verran puolustaa sisäpuolella, että 7 metrin heitto. Rokas. Ohi, ei mennyt. Hän hakee tuommoista skruuvia, eli kierrettä palloon, mutta pallo meneekin maalista ohi. Ja katsokaapa Espanjan päävalmentaja siinä mietteissään. Manuel Cadenas. Ei tykkää Cadenas nyt. Ei, pikkasen taisi olla ylimielisyyttä huulissa ja Roslander pyyhki sen pois saman tien. Ja hyvä nähdä se, että Espanja ei missään nimessä puolilla valoilla pärjää, vaan joutuu ihan tosissaan satsaa jokaiseen tilanteeseen ja jokaiseen heittoon, jos pitää pallon saada maaliin. Ja vertailun vuoksi Rokas on Espanjan tämän joukkueen paras maalintekijä kautta aikaan, 160 maaottelua ja 550 maalia. Nyt ei tullut. Lisää sitä maalisaldoa siitä sitten taas yhdellä. Nyt oli kyllä hyvin pelattu tilanne loppuun asti ja nätisti nosti maalivahdin yli pallon. Niin, siinä nähdään millä tavalla nämä laitapelaajat pystyvät hämäämään ilmassa. Näyttää tiukkaa heittoa takanurkkaan, mutta pieni semmoinen flippi siitä yli. Joo, ja kun ponnistusvoima on mikä on näillä huippupelaajilla, niin siinä on aikaa vielä katsoa, mitä maalivahti tekee. Ja nyt Andreas Rönnberg yrittää omaa ratkaisua, mutta pitkillä espanjalaisia kädet olivat pystyssä. He blokkasivat tuon heiton ja pallo heille. Mutta puolestaan Suomen puolustus ottaa siellä kovaa espanjalaisia. Richard Sundberg tuli nopeasti alas ja vain vaparilla jatketaan. Siinä pelastettiin takaiskumaalla. Kyllä. Sundberg on saanut paljon hyvää kovuutta Saksan kakkosliigassa tällä kaudella. Ja heti näkee, että mies pystyy pelaamaan hyvällä puolustustasolla myös espanjalaisia huippupelaajia vastaan. Entre Rios. Rueska tulee keskelle. Millainen Rueska hänellä on? Ei vaan ovella syöttö sieltä niskan takaa ja 2 minuutin jää. Ojalalle tuosta. Vähän siinä, no kohta nähdään varmaan hitarissa. Espanjalainen tuleekin viivapelaa Juan André siinä. Siinä se Ojala ottaa vähän kädestä kiinni, mutta se, että suoraan kakkonen. Ansaitaako siitä noin rankka tuomio, no se on sitten taas toinen juttu, mutta fakta on se, että kakkonen siitä tuli ja Suomi on alivoimalla seuraavat 2 minuuttia. Oliko Ojalalla keltainen kortti alla? Ei tainnut olla. Ei Ojalalla, ei. No aika kova tuomio tuomarilta tämä. Yleensähän käsipallossa annetaan nyt ainakin alkuun se keltainen ja no. Nyt sitten nähdään, miten Suomi pystyy vajaalla vastaamaan Espanjan kovaan hyökkäykseen. Pallo pelataan tietenkin viivalle ja sama kaveri, joka hankki siinä rankkarin Juan Andreu, niin hän tekee sitten Espanjalle lisää johtoa 5-3.
10 minuuttia reilut pelattu. Käsipallossahan pelataan 30 minuutin puoliaikaa ja nyt sitten parikymmentä minuuttia tätä ensimmäistä puoliaikaa vielä jäljellä. Suomi on ollut ihan mukavasti pelissä mukana, lähtenyt haastamaan ennakkoluulottomasti maailman tämän hetken ihan ykkösjoukkuetta. Espanja lasketaan mukaan tähän kolmen kovan ryhmään. Siinä on Ranska, Tanska ja Espanja. Ja hyvän päivän sattuessa tämä joukkue, niin kuin reilu vuosi sitten, niin maailmanmestaruus tuli plakkariin. Mutta tämän vuoden EM-kisoissa Espanja jäi Salminen pronssiin. Pronssille ja itse asiassa Espanja ei ole kovin hyvin pärjännyt EM-kisoissa. Että toi pronssi on ihan niitä huippusaavutuksia Espanjalle. Että se oli toinen pronssi koko historiassa Espanjalle EM-kisoissa. Että Espanjalla on yllättäviä vaikeuksia. Sieltä löytyy jopa sijoja 8 ja 9 ja siitä vielä huonompia. Että jostain syystä ne EM-kisat ei ole napannut Espanjalle. MM sitä myöten on sitäkin paremmin. Ja nyt nappaa Rueskalle mahtava heitto tonne takanurkkaan. Ja aika vapaasti totta kai, kun Espanja pelaa ylivoimalla, hän pääsee siihen heittää. Tuossa nähdään espanjalaisten heittovoima. Kun vapaasti päästään, niin kyllä linkoaa. No, se on ihan eri luokkaa kuin Suomella. Ja sitten tosiaan, kun Espanja pelaa vielä ylivoimalla, niin niitä paikkoja sitten tulee vielä paremmin. Ja kyllä tässä se suurin ero, tietysti taitopuoli on kans ihan toinen juttu. Tässä on ihan täys ammattilaiset vastaan puolammattilaiset ja amatöörit, niin kyllähän se ero totta kai tulee taitopuolella, mutta kyllä se fysiikkakin on aika eri planeetalta näillä huippujoukkueilla. Kyllä, ja samalla kun Teemu Tamminen tulee sieltä laidalta peliin mukaan, Benny Broman hakee itse rohkeasti, kyllä! Siellä on tilaa ja 4-6, niin sanotaan suoraan tähän perään, että Suomella on 90-luvulla syntynyttä pelaajaa mukana tässä joukkueessa, Espanjalla on vain yksi. Kyllä. Ja silti Espanjalla on pieni sukupolven vaihdos. Että vanhat starat on jäänyt maajoukkueesta pois ja vähän uudempaa tulee tilalle, mutta Espanjassa on kuitenkin pikkasen kovempi kilpailu näistä maajoukkuepaikoista kuin Suomessa ja taso on sitten laajemmaltikin. Mutta niin kuin ollaan tässäkin ottelussa nähty, niin kyllä siinä on paljon muitakin asioita, mitkä ratkaisee. Et tässä vaiheessa Suomi on kyllä hyvin pelissä mukana vielä, mutta saa nähdä, miten pitkälle rahkeet riittää. Aika jäätävää puolustusta Espanjalla. Siinä ei tarvitse paljon ylimääräisiä askeleita puolustajat ottaa, kun Suomen hieman pienemmät pelaajat joutuvat tulemaan siihen haastamaan. Ja tuossakin äsken Benny Brumanille sitten hyökkääjän virhe. Siinä tuomari voi muuta kuin viheltää pallo Espanjalle. Yleisön kannustuksesta ei tule mikään jäämään kiinni, se on varma. Ei, ja tasakentällisin ollaan 6-6 vastaan. Espanja hyökkää, Rueska. Liian lähelle pääsee heittämään. Vaikka Roslander oli hyvin tilanteessa mukana, niin vaikea tostaan torjua, mutta sieltä tulee toisesta päässä heti uudestaan. Johan nyt sitten on Teemu Tamminen oikein innostuu tässä ja ei muuta kuin 2 heittoa, 2 maalia. Se oli yksi niistä Tammisen bravureista, nopeasti vaan ylöspäin vastustajan maalin jälkeen ja vastustajat kun pikkasen löysäilee ja ehkä miettii jo seuraavaa hyökkäyspään kuviota, niin Tamminen rankaisee heti. Mikä sen hienompaan. Entre Rios siinä keskellä pyörittää keltapaitaisen Espanjan peliä. Rueska vasemman pakin paikalla. Sieltä haetaan maalitykkiä Vasuria mukaan. Entre Rios itse, ai miten järjestää peliä. Pallo lipsahtaa pois, Koljonen. Ja Tamminen menee taas. Tamminen kaukaa, pallo, maali. Tamminen, joka avauspelissä Saksaa vastaan saa aikaa vasemmalta vain yhden osuman. Nyt tähän alkuun 3 häkkiä. Ja mikä itseluottamus, kaukaa sieltä pompulla sisään. Se mikä ero tässä on siihen Saksa-otteluun esimerkiksi Tammisen kohdalla, niin Saksa-ottelussa Suomi ei juurikaan saanut nopeisiin vastahyökkäyksiin paikkoja. Nyt niitä on tullut. Onko se sitten Espanjan pientä ylimielisyyttä, ettei juosta nopeasti alasta vai mistä johtuu, mutta joka tapauksessa nyt Suomi saa nopeita vastahyökkäyksiä. Ja tuokin vaikuttaa hyvältä tässäisessä tilanteessa. Numero 5 Makeda yrittää itse saada itselleen heittopaikkaa. Sehän on aina hyvä käsipallossa, että ei hyödynnä sitä joukkueen potentiaalia. Nimenomaan, ja eilen mä olin seuraamassa Espanjan joukkueen harjoituksia, niin kaikki heittoharjoitukset, mitä tehtiin, niin tehtiin joukkuepelaamisen kautta, ja nyt sitä ei oikein Espanja toteuta. Ja jälleen tulee Suomelle 2-minuuttinen tuosta painimisesta sitten. Ja Ojala taas ikävä kyllä. Mr. Ojala vastaan Juan Andreu. Eihän siinä mitään mahda. Juan Andreukin armoton kaveri. 197 sentsiä ja 118 kiloa hänellä. Ei voi sanoa, että mikään kevyt keijukainen. Ei sinne päinkään, ei ole Ojalakaan, mutta Se on se Happy Halloween Ojalalla. Tämä on just sitä että siinä oli Ojalan se Happy Halloween. Mutta huono juttu siinä mielessä, että Ojalalle toinen jäähy ja tässä lajissahan 3 ulosajosta saa sitten ottelusta sulkemisen vielä, eli pikkasen vaarallinen tilanne Suomelle, koska Ojala on kuitenkin näitä Suomen
puolustuspään, jos ei tärkein, niin tärkeimpiä pelaajia. Aivan totta kai, koska hän on niin vahva ja hyvä pelisilmä siinä keskellä. Makeda onneksi on tuollaisella pelipäällä numero 5 vasuri, että itse kokeilee joka paikasta. Nyt on Nico Rönnberg tullut siihen keskelle. Andreas Rönnbergin pikkuveli. Hänellä pallo nyt. Mitä tekee Sundberg? Koljonen mukaan. Nico Rönnberg on hyvä tähän alivoimaan, koska hänellä on todella hyvä ja arvaamaton heitto. Lähtee yleensä matalalta ja kovaa, niin kuin hän nyt yrittää, mutta siinä oli pakko oli Espanjan yrittää. puolustus välissä. Tuossa nähdään myös, että kyllä Espanjaltakin lähtee, että kun pallo saadaan, niin Christian Ugalde, vasen laitapelaaja, niin ei muuta kuin itseluottamusta riittää. Hyökkää loppuun asti ja tuommoinen pieni vippaus jälleen. Nyt tällä kertaa Ruslander, niin pientä. Sanotaan näin, että tuo tilanne tuli ehkä liian nopeasti. No se tuli liian nopeasti, mutta Espanjalla on aina ollut tietysti huippupelaajia aina, mutta nämä nimenomaan laitapelaajat, ne on ollut ihan huippunopeita, ihan niin pitkästä aikaa kuin oma muisti vaan kantaa. Ja, niin ehdottomasti nämä pitää saada pois, mutta totta kai nyt Suomella on taas hankalaa, kun ollaan alivoimalla ja ratkaisuja pitää kuitenkin tehdä. Nyt se onnistuu. Ja nythän niitä ratkaisuja tulee. Nimenomaan Saksaan siirtynyt Richard Sundberg. Bittenfieldin pelaaja heittää mahtavasti alivoimalla pakin paikalta, täräyttää sinne taka-alanurkkaan. Kyllä nyt täytyy sanoa, että Espanjan molarillakin niin vähän kuumottaa varmaan, että eihän nyt... Kyllä kuumottaa varsinkin, kun siellä on vielä huippumaalivahti Sterbik vaihtopenkillä, joka ei varmasti tykkää siitä komennuksesta lainkaan. Että Sterbik on kuitenkin yksi maailman 5 parhaimman maalivahdin joukossa ja istuu tällä hetkellä vaihtopenkillä, mutta kieliikö tämä sitten pienestä asennevammaisuudesta? Näinhän se voi olla. Barcelona molari, Gonzalo Perez de Vargas. Ei todellakaan ole huono. Barcelona on niin kova joukkue myös käsipallossa, mutta tässä nähdään pallo viivalle ja sieltä varmasti sisään tämä Happy Halloween-kaveri numero 19 Juan Andreu. Tärkeitä hyökkäyksiä häneltä. Hankkii rankkareita, hankkii näitä 2-minuuttisia Suomelle, tekee itse vielä maaleja. Aika epäreilua. Se on vähän epäreilua, mutta niinhän se elämä muutenkin on. Ja tässä lajissa varsinkin, niin tosiaan kun puhuttiin tästä fyysisyydestä, niin siinä Suomi hävii. Mutta sitten kuitenkin miettii, että tilanne on 70, niin kyllä siinä on niitä muitakin asioita, mitkä ratkaisee tässä pelaamisessa. Andreas Rönnberg näkee laidalla. Espanja luulee, että pallo on heillä, mutta eipä olekaan. Teemu Tamminen on vapaana. Katsokaa, ilmaan ja suora heitto takapussiin. Tammiselta erittäin vahva alku. Yksi parhaimmista maajoukkuepeleistä koskaan. Ainakin tämän aloituksen perusteella. Todella vahva ja hyvä alku. Ja tässäkin huomataan Leonel Ojalan jälleen kentällä, vaikka hänellä on jo 2 minuuttista alla. Ja vielä kerrataan se vielä. Jos vielä yksikin tulee, niin punainen kortti. Kyllä. Hän on pelistä ulkona, mutta näin tärkeä pelaaja hän on Suomelle tuossa keskellä. Leonel Ojala puolustaa numerolla 14. Poni häntä mukana. Mitä tekee Makeda? Rueska hakee paikkaa. Ei saada viivapelaajaa, ei saada auki. Taas Ojala jätetään sinne Espanjan vahva jässikä viivapelaajan kanssa. Ja Makeda tulee keskeltä ja tempasee. Siellä ei kukaan päässyt nousemaan vastaan keskeltä ja nämä on liian helppoja paikkoja Makedalle tai kenelle tahansa Espanjan joukkueesta. Ja tuossakin Espanjan joukkue käytti tilaisuuden hyödykseen viivan kanssa, mutta nyt Andreas Rönnberg puolestaan näyttää, että siitä vielä pieni rako oli siellä vasemmalla puolella ja siitä läpi. Suomi käyttää todella hienosti hyödykseen ja tehokkaasti hyödykseen tämän Espanjan veltoilun puolustuspäässä sekä alasjuoksuissa että asemapuolustuksessa. Jos alussa tuli mainittu, että Espanja on Saksaa astetta kovempi puolustuspään joukkue, niin tänään on kyllä ihan päinvastainen tilanne. Kyllä Espanja on ollut aika lepsu ja laiska liikkumaan ja erittäin hyvin Suomi käyttää sen tilanteen. Ja nyt sitten jälleen haetaan Andreuta. Kyllä hän on se avainpelaaja viivalla. Vastassa Suomen joukkueen lyhin pelaaja Miro Koljonen ja näin se vaan iso jässikkä pysähtyi siihen. Ja nyt on keskelle tullut Espanjaa sitten hyökkäämään Juan Cañeras, joka oli viime EM-kisojen paras maalintekijä, 50 maalia siinä turnauksessa. Ja tämänhetkisesti Espanjan maajoukkueessa pelaavista pelaajista se niin sanottu numero 1 ja tässä vaiheessa vasta peliin mukaan. Mutta erittäin hyvä alku Suomelta, haastetaan kunnolla. Ojala on vapaana. Oliko syöttäjänä jälleen Andreas Rönnberg? Ojala on vapaana. Katsokaa tuota tilannetta. Pompulla. Ja vanhat seurakaverit löytää hyvin toisessa ja Espanja ottaa aikalisän. Wow, 10-11. Suomi todella on haastanut huippumaan maailman parhaan joukkueen. Ja katsokaa, päävalmentaja rauhoittelee siellä. Kaverit. Nyt on Halloween. Suomi tulee.
Ei kyllä kuule, mitä siellä sanotaan, mutta kyllä tässä niinku, eihän Espanjalla ole kaikki nyt niinku pitäisi, ei missään nimessä, mutta ei tippaakaan oteta sitä Suomelta pois. Suomella on tosi hyvä henki päällä ja peli toimii ja näyttää, että pelaajat on innoissaan siitä, kun pystyy haastamaan ja pärjäämään espanjalaisia vastaan. Ja toivottavasti matsi jatkuu samana, niin 20 tehtyä maalia menee varmasti rikki. Kyllä ihan näin on. Espanja on varmasti ihmeessä, nimittäin Suomen piti olla täysi heittopussi tässä lohkovaiheessa, missä on kaikki Euroopan parhaat maat mukana. Saksa, Espanja, Itävalta. Ja kun Itävalta kaatui, puhutaan nyt siis Espanjasta, kotiottelussa 27-16, niin Suomi on kyllä nyt lähtenyt niin hyvin haastamaan näitä keltapaitaisia, että varmasti ovat ihmeissään. Kotiyleisön tuki, yli 2000 katsojaa Vantaan areenassa kannustaa Suomea. Ja mikä se on tämän parempaa? Mikael Selman siellä kädet lanteella totutusti seuraa omiaan, on varsin tyytyväinen tähän, mutta homma on se, että nyt pitäisi jaksaa. Joo, eikä saa olla liian tyytyväinen vielä. Peli on kuitenkin jäljellä 40 minuuttia vielä, että ei tähän tilanteeseen saa missään nimessä tyytyä, vaan täytyy iskeä ja ottaa taas kovempaa. Nyt Suomi saa hyvin puolustuksessa pallon. Väärä screen ja Miro Koljonen tulee. Rönnbergille laitaa. Tamminen laidasta tasoittaa. 20 minuuttia pelattu. Yleisö hurraa. Tasan 11-11. Tuossa nähdään Andres Rönnberg ei mene yksin, vaan antaa laitaan. Tamminen on hurmiossa. Kyllä tässä on hurmiossa koko Suomen joukkue ja koko yleisö. Kyllä enemmän ihmeessä tässä on nyt Iberian pojat, että ei missään. Ja nyt maalivahti vaihtuu, Sterbik tulee maaliin. Sekin oli aika odotettu. Liekö se sitten, että ollaan aloitettu vähän kakkoskokoonpanolla, niin on lyönyt kaikkiin vähän semmoisen leiman, että tästä pärjätään niin kuin ihan miten halutaan. Mutta hyvin Suomi-poika taistelee ja näyttää, että ei täällä anneta tuumaakaan periksi. Ja käsipallollista pelillistä taitoakin löytyy vielä yllin kyllin. Ja edellisessä ottelussa loistanut Victor Thomas, numero 8, siellä Espanjan oikea laitapelaaja. Hänkin on hieman ihmeessä. Ei pääse vaan itse yrittämällä Suomen puolustaja läpi, kun nyt sitten tähtipelaaja Juan Cañellas näyttää, että keskeltä tullaan ja heitetään. EM-kisojen ykköspelaaja tässä. No, siinä oli loistava heitto Cañellasselta ja kyllähän nyt niin kuin näiden ykköspelaajien täytyykin näyttää sitä esimerkkiä muille. Et kun muilla ei homma kulkenut, niin näytetään, miksi ollaan niitä ykköspelaajia. Saa nähdä, mitä Sterbik tekee maalissa vielä Espanjalle. Tosiaan yksi maailman parhaista maalivahdeista. Ei tee mitään, katsokaa tuota. Mikä temppu Suomelta. Tamminenkin levittelee käsiä. Rönnberg syöttö ilmaan. Tamminen lobbaa. Loistava torjunta heti. Ja lisää löylyy vaan. Yleisö räjähtää täällä Vantaan areenassa, kun Suomi vetää vastaiskua Espanjan päätyyn ja espanjalaisille jää lisää tuskaa vaan sinne keltapaikasille. 22 minuuttia pelattu, ottelu on tasan 12-12. Suomella mahdollisuus siirtyä jopa johtoon tässä ottelussa. Aivan. Hieno torjunta Roslanderilta ja hyvin seuraa tilanteen loppuun asti ja jatkopallo Espanja laittaa tolppaan ja kyllä tässä nyt niinku nyt on kyllä parasta Suomea, mitä on tässä hallissa nähty. Näinhän se on. Emme ole nähneet näin hyvin Suomen pelaavan koskaan aikaisemmin tällaista huippumata vastaan. Taisi olla Victor Thomas, joka sai tuon 2-minuuttisen ja Rokas tuli sinne oikealle laidalle sitten paikkaamaan. Rönnbergin veljekset, Niko, Andreas ja taas laitaan Bromanille. Heijaa, Suomi johtaa maalilla. Näin, längistä siellä. Ei olisi kyllä moni uskonut. Sterbik, maalivahti, siellä on myös ihmeessä. Eihän tämä nyt näin pitänyt mennä. Näinhän tämä menee ja antaa mennä vaan. Nyt Suomen pitää pystyä hyödyntämään vielä ainakin yhden maalin verran tätä Espanjan alivoimaa. Ja tällä puolustuksella siihen on hyvät mahdollisuudet, mutta täytyy tosiaan muistaa, että Ojala pelaa sen 2 ulosajon rasitteena. Ja jälleen siinä otetaan vastaan. Ojala nimenomaan ottaa kaverin siinä sylely, että tulee vaan siihen kohdalle, mutta ei tässä mitään. Suomen puolustus pysyy tiivinä. Espanja painaa. Siinä otettu mukaan myös numerolla 3 Eduardo Curbindo. Oikean pakin paikalle keskelle pyörittämään. Nyt pelaa oikean pakkia. Curbindo on mukana siellä. Tämä kertoo siitä, että Espanjalla on pieni hätä. Siellä vaihdetaan pelaajia jatkuvasti. Espanjalla on iso hätä tällä hetkellä. Se näkyy kaikissa pelaamisessa, vaikka Curbindokin on Barcelonan täysammattilainen ja pelaa Champions Leaguea sun muita, niin silti vaan pojalla sormi suussa tällä hetkellä niin kuin koko Espanjan joukkueella.
Ja siinä Koljonen pääsi haastamaan Guardiolaa ja nyt ottiko sitten Chelman aikalisä tässä tosiaan ja rauhoittelee 13-12 Tomi Salminen. Suomi johtaa tätä EM-karsista ottelua yleisöhurmiossa. Mä oon joskus kuullut jostain Gihonin ihmeestä ja mä mietin sitä tänne tullessa, että olisiko käsipallossakin semmoinen mahdollista, niin silloin vaan kun kaikki palikat on kohdallaan ja toisella joukkueella ei ole ehkä se paras mahdollinen asenne siihen pelaamiseen, niin kyllä se on kaikki käsipallossakin mahdollista. Joo, että mikä Gihonin ihme, tää on Vantaa Halloween. Tää on just nimenomaan sitä ja siihen se on säikäyttänyt espanjalaiset ihan totaalisesti. Kyllä, kyllä. Nyt kannattaisi mennä vetää tauolla sitä meikkiä nassua, että suomalaiset alkaisi pelkää nimittäin. Nyt on sitten semmonen homma, että Suomen joukko ei kunnioita yhtään näitä maailman parhaita pelaajia. Tulos näkyy tässä. Ei missään nimessä. Kyllä vaikka maailman tai Euroopan rankingit on aika kaukana toisistaan, niin yksittäiset ottelut on aina ihan eri juttu. Että ei tässä kannata tuijottaa taaksepäin edellistä ottelua tai mitään muutakaan. Nyt eletään tätä ottelua ja tätä päivää. Päivän kunto ratkaisee. Ai Suomella ylivoima siinä. Hyvä syöttö Andres Rönnbergiltä, mutta Rokas lukee tuon. Niko Rönnberg on tullut siihen vasemman pakin paikalle. Vielä 15 sekuntia ylivoimaa, että Suomi ehtii hyvin tekeviä hyvän hyökkäyksen tästä. Veljekset pyörittävät. Niko Rönnberg ei saa siinä palloa haltuun. Se oli kova syöttö Andreakselta, mutta hieman alas ja taakse tuo syöttö tuli. Sen takia nyt tämä ylivoima kuivuu kasaan, mutta ei siinä mitään. Suomi lähti rohkeasti hakemaan heittopaikkaa. Joo, ja Suomi johtaa edelleen ottelua maalilla, että ei tässä ole mitään. Hyvin se ylivoima hyödynnettiin joka tapauksessa ja nyt ei kai Ojalalle, ei. Nyt tulee Sundbergille 2 minuutin. Mistä ihmeestä tuo nyt sitten tuli? Tässä on aika helposti, tietysti meillä on se helppo, että meillä on hidastukset sun muut, mutta no joo, vähän sivusta annettiin vauhtiin, mutta aika vähän kuitenkin. Joo. Joku voisi sanoa, että ei saisi antaa ollenkaan, mutta. Ja me kun olemme markkinoineet, että käsipallo on kuitenkin aika fyysinen laji, jossa saa vähän työntää, kunhan edestäpäin. Ja nämä näitä tulkintakysymyksiä. Okei, no mutta Suomi on nyt alivoimalla ja senhän nyt sitten. Canellas. Juan Canellas. Tulee siitä keskeltä. Ja aika eleetön pelaaja, mutta katso tuolta korkealta heitto lähtee ja hirveällä voimalla. Ja läheltä. Ikävä kyllä nyt kun Suomi on alivoimalla, niin ei siinä oikein paljon Suomen puolustuksella ole mahdollisuutta päästä ylöspäin. Mutta mikäs tässä ollessa ei olla tappiolla. Peli on 13-13. Lähes 25 minuuttia pelattu. Reilut 5 minuuttia jäljellä tätä ensimmäistä puoliaikaa. Suomi pelaa yhden miehen vajaalla. Aikaa pitää siis kuluttaa, mutta nyt mitä siellä sitten tappuu? Koljonen levittelee käsiään Rokas kentän pinnassa. Taisi kaatua käden päälle. Ainakin pitelee vähän ranteesta kiinni. Ensin pitelee selkää ja sitten pitää rannetta, et tiedä sitten loppujen lopuksi mihin sattuu enemmän. Joo, nyt on tullut maailman tähtihyökkääjällä ja ei ole hirveän hyvä alku ollut tähän otteluun ja sehän sopii meille. Emme naureskele kenenkään loukkaantumiselle ja muuta, mutta tämä on ilkeä tilanne. Ranne siinä loppujen lopuksi on se, mikä pakottaa Rokaksen vaihtoon. Ilmeisesti tosiaan kaatu käden päälle. Ja tämä on iso asia Espanjalle, siis tämän joukkueen toiseksi kokeneen pelaaja ja se paras maalintekijä kautta aikaan tässä joukkueessa. Ylivoimaisesti eniten maaleja tehnyt Rokas 552, kun niitä nyt sitten yhteensä on. Mutta joka tapauksessa Suomi hyökkää. Peli on tasan 13-13. Ottelua on 5 minuuttia jäljellä. Andreas Rönnberg. Benny Broman on tullut mukaan. Niko Rönnberg on erikoisvartioinnissa. Andreas Rönnberg alivoimalla kaukaa ja maasta. Mitä ihmettä? Maasta. Tässä nähdään tuo veto. Pään yli käsien sivusta siinä. Ja maalivahti Arbat Sterbikko jälleen ihmeessä. Hän venyttelee spagattia siellä, mutta siinä hän venyttelee. Antaa pojan venytellä vaan. Mä luulen, että Espanjan valmentaja haukoo kansia henkeä mitä ihmettä. Kyllä nyt Suomi esittelee semmoista ihmettä, että siinä voi vähän henkeä haukkua. Siinä Henri Auer kattelee kättään, että tähän se kaveri jäi tässä. Wow, tähtipelaaja jää tuohon. Ja samaan aikaan haetaan laidalle sinne paikkaan. Thomas tuli sinne juuri Rokaksen tilalle ja ei siinä ole yhtään sen huonompi kaveri, että teki Itävaltaa vasta aikas pelissä 6 maalia. Näin on. Oli sen matsin paras maalintekijä Espanjalla ja Canellas syötti siinä laitaan. Canellas on samanlainen pelaaja kuin Andreas Rönnberg Suomelle. Erittäin hyvä pelisilmä, pystyy jakamaan palloa laidalta toiselle, tulee vapaita paikkoja, jos ei niin itse heittää. Niko Rönnberg, Benny Broman, Andreas Rönnbergille pallo, kyllä vain itseluottamusta löytyy, mutta Niko Rönnberg
kulmaheitto Suomelle. Pakkohan siinä oli viskaa. Joo, mutta nyt täytyisi ottaa taas se oma peli haltuun, että nyt ollaan taas 6-6 vastaan ja täytyy omat kuviot saada kohdalleen. Ojalalle paikka, Nico Rönnberg jakaa ja tuleeko rankkari? Kyllä tulee. Kyllä. Ojalakin pelaa huippupeliä. Tuo on kovaa työtä tuolla viivalla noiden isojen Espanjasta keskellä. Puolustaa sen verran sisäpuolella, niin kuin tässä nähdään, niin ei siinä tuomareilla muuta mahdollisuutta, vaikka kontakti ei ollut sen kovempi. Nico Rönnberg syötti, Ojala hankki rankkarin Andreas Rönnbergin viivalle. Oi, nyt huippumaalivahti Sterbik nappaa sitten ensimmäisen erävoiton tässä ottelussa. Näin se on, ja noi jalkatorjunnat on nimenomaan Sterbikin se tavaramerkki, että kaveri ottaa jopa yläkulmista jaloilla välillä torjuntaa. Että on aivan huikeita parhaimpina päivinä, mutta nyt tosiaan vasta ensimmäinen. Mutta yleisö tästä piittaa. Mahtava kannustus on Vantaan Areenassa meneillään, kun ottelu on tasan 14-14, 3 minuuttia ensimmäistä puoliaikaa jäljellä. Espanja hyökkää, Suomi puolustaa, tämä vaatii voimia, ei nyt pitää jaksaa. Espanja nyt ei missään nimessä, hyvin Suomi puolustaa. Ja siinä Auer on tullut keskelle vääntämään, katsokaa tuota, käsillä ohjataan, mutta ei työnnetä liikaa. Ei, pidetään edessä ja liikutaan jaloilla siinä mukana, niin silloin siitä ei tule kuin vapaa heitto. Ja siinä ovat espanjalaiset nyt ihmeessä, Entre Rios siinä hämäilee itseään, nyt saa paikan laitaan, Thomas. Huikea hämäys. Onhan tuo taitavaa. Hyvää meininkiä espanjalaista Thomas. Näyttää kovaa heittoa jälleen ja hirmun taitava roikku yli. Ja toi puolustaminen tuo laidassa pitäisi ottaa pikkasen tarkemmin. Sen ymmärtää, että alivoimalla otetaan pikku riskejä ja tiivistetään enemmän tänne kohti keskustaa. Mutta nyt kun pelattiin 6-6 vastaan, niin kyllä tasoiset kaverit niin kuin Thomas ja Rokas, niin ei niille voi antaa noin helppoja maalintekopaikkoja missään nimessä. Suomella kuitenkin pallo. Andreas Rönnberg pyörittää jälleen totutusti siinä Suomen hyökkäyspeliä. Broman tuli laitaan pelaamaan. Mukaan otetaan Teemu Tamminen otettu huilaamaan. Joakim Broman on tullut Suomen vasempaan laitaan. Hän teki siinä heti juoksun viivalle. Ja peli jatkuu Suomen sivurajaheitolla. Andreas Rönnberg itse. Nyt sitten pystyy... Nyt on Arba Sterbik ottanut 3 torjuntaa peräkkäin. Tai 4, kun otetaan se 7 metrin heitto siihen vielä. Et nyt alkaa mies pikkuhiljaa lämmetä. Ikää 35 vuotta jo, niin totta kai se vaatii pikkasen aikaa, että pääsee peliin mukaan. Ai kun hienosti Rönnbergit siinä ajavat paikkaa. Kentällä ovat siis Bromanin veljekset ja Rönnbergin veljekset. Mikä siinä antaa mennä vaan viivalla tilaa. Thomas! Tuohon ei kyllä sitten Suomen maalivahti Patrick Ruslander ehdi. Niin kova on heitto, tässä nähdään. Ai, siitä sisään. Nyt on Thomas tehnyt sitten näitä maaleja taas sit peräkkäin tuolla päässä. Ja ollut kyllä tosi liukas kaveri. Minuutissa pari takkiin. Kyllä, mutta tosiaan niin minuutti vielä ensimmäistä erää jäljellä ja ei Suomella ole kyllä mitään hävettävää. Päinvastoin Suomi on kyllä tehnyt mahtavan pelin tähän ekaan puoliaikaan ja Espanjan pojilla on ollut suuria vaikeuksia Suomen kanssa. Ja tuossa Andreas Rönnberg näyttää jälleen osaamista, mutta tuomari on ehtinyt jo viheltää pilliin Espanjan puolustuksen takia, joka otti ja piti Rönnbergia siinä, mutta hienosti nousi vielä ilmaan ja heitti. Maalia ei hyväksytä. 16-14 Espanja johtaa. 40 sekuntia ensimmäistä puoliaikaa jäljellä. Suomi hyökkää. Andreas Rönnberg. Hyvä tehdä vielä yksi kavennusmaali tähän loppuun. Mieluummin kuluttaa vielä pikkasen aikaa, niin ettei Espanja ehdi vielä lisää maaleja. Siellä otetaan laitapelaaja yrittää Broman ottaa mukaan koljosta, mutta tuomari viheltää pilliin. Vapari Suomelle. Suomi saa jatkaa hyökkäystä. Sieltä lähtee. Oi, Nico Rönnberg alaveto, tuo tyypillinen karjalaisten tavaramerkki. Tiukka alaveto sieltä. Se lähtee myös Nico Rönnbergin kädestä. Tässä nähdään. Kaukaa. Pakkohan on kaukaa heittää. Joo. Ja ikävä kyllä jäi sen verran aikaa, että Canellas ehtii taas lisätä sen Espanjan johdon 2 maaliin. Vielä sai Rönnberg siinä tilaisuuden, mutta näinhän se on. Oikein mahtava viihtysä ensimmäinen puoliaika. Espanja johtaa 17-15. Kuka olisi uskonut, että Suomi pystyy näin mahtavasti ja tehokkaasti sekä puolustuspäässä että hyökkäyspäässä haastamaan Espanjaa. Nopea tiivistys Tomi Salminen avaus puoliskosta. No suomalaiset on itse uskonut itsensä. Sitä kautta se on lähtenyt, että uskotaan itsensä ja lähdetään rohkeasti haastamaan Espanjaa ja otetaan yleisöstä se kaikki lisävoima vaan mitä mahdollista. Ja nyt sitten tauko. Siirto varmaan Pasilaan. No niin, siinä varmaan Petri kävi, että tänne Pasilaan tultiin. Ja tässä vaiheessa lämpimät terveiset myös Mambolle. Mambohan oli pitkäaikainen, monivuotinen Suomen käsipallomaajoukkueen roudari. Ja roudasi aikoinaan myös Hurriganesia, joten eläkepäiviä Mambo viettelee lämpimät terveiset myös tätä urheiluviikonlopustudiosta sinne. Todella
Hyvin on Suomi pelannut tämän ensimmäisen jakson käsipalloottelussa Espanjaa vastaan, vaikka tauolla lähteekin tappioasemassa. Tänäänhän urheilu... Tästä näkyy, että Vantaalla alkaa kaikki olla valmista. Toinen erä, kuten Tomi puhuu usein käsipalloottelusta Suomi vastaan Espanja. Hieno taistelu tuo ensimmäinen jakso. Toivottavasti tuosta Suomi nousee vielä taisteluun voitosta oikein todenteolla. Tästä laitetaan kuitenkin todellakin selostamoon. Lähdetään seuraamaan Suomen ja Espanjan välistä EM-karsintaottelua. No niin, tervetuloa jälleen mukaan toinen puoliaikaan pikapuoliin alkamassa. Käsipalloa Suomi-Espanja EM-karsintaa. Espanja on tämän lohkon ykkössuosikki, se on selvä. Joukkue voitti avauspelissä kotona Itävallan 27-16, mutta yllätys, yllätys, happy Halloween vaan Espanjalle, nimittäin ensimmäiset 30 minuuttia pelattu ja tilanne on 17-15 vain Espanjan johtaja. Suomi on kyllä pannut hanttiin niin komeasti, että tässä on asiantuntija Tomi Salminenkin ollut vähän niin kuin sekaisin, että mitäs tää näin menee. Peli on mennyt täysin putkeen, mutta entäs tää toinen puolisko Salminen, onko kyse nyt siitä, että jaksaako Suomi painaa samalla tavalla vai? Niin, vielä tuohon ensimmäiseen puoliaikaan, niin kyllä tässä on itsekin välillä ollut, että onko tässä kannattajana vai minä roolissa tässä on. Että kyllä tämä on ollut upeata katsottavaa koko 30-minuuttinen ja niin. Nyt vaan Suomen pitäisi se oma peli saada pidettyä hallussa. Et tietysti voi olla mahdollista, että Espanja lisää nyt 1 tai 2 pykälää eteenpäin sitä vauhtia ja pelillistä tasoa, mutta kunhan saa Suomi pidettyä sen oman tasonsa vaan, niin voidaan varmasti olla tyytyväisiä. Sterbik jatkaa siellä Sterbik jatkaa siellä Espanjan maalilla. Hän teki muutaman hyvän torjunnan tuossa ensimmäisen puoliajan loppupuolella. Ja nyt sitten Espanja aloittaa tämän puoliskon hyökkäämällä. Katsotaan mihin joukkue pystyy. Siellä yritetään ottaa mukaan Makedaa, hänellä pallo nyt. Teki kovaa tulosta ensimmäisellä puoliskolla aina kun pääsi heittämään, mutta kyllä nyt Auer ja kumppanit. Espanjalla on nyt heidän niin sanotusti tämän hetken ykköskokoonpano lukuun ottamatta ehkä sitä, että Rokas ja Thomas vähän päivästä riippuen voi olla siinä aloituksessa, mutta Thomas on pelannut tässäkin aivan mahtavan pelin ja tosiaan teki 6 maalia ekassa ottelussa Itävaltaa vastaan. Eli kyllä tämä on varmasti se Espanjan vahvin kuusikko tällä hetkellä. Ja siinä Espanja yrittää saada viivalle kovasti tilaa, jotta takamiehet pääsisivät heittämään. Laidalle tulee paikka, mutta Suomen maalivahti Patrick Ruslander hoitaa tuon homman. Hieno jalkatorjunta häneltä ja ei tule sitä 3 maalin eroa. Suomi pääsee hyökkäämään. Vaikka Valero Rivera on ihan niitä maailmanluokan laitapelaajia, niin kyllä siellä oli maailmanluokan torjuntakin vastassa ja tämä oli tärkeä heti tähän pelin alkuun, niin Suomi ei saa päästää Espanjaa yhtään sen pidemmälle, mitä se nyt on, jotta saataisiin tämmöinen asetelma vietyä mahdollisimman pitkälle. Ai, Nico Rönnbergiltä ensin heitto hämääs eikä päässyt heittämään, mutta tuossa on tässä näin tilanne. Mennään uudestaan siihen vielä haastamaan ja japs! Siitä lähtee. Ja maalivahti Sterbik. Käsi on siellä paikalla, mutta olkapään yli. Tämä on just sitä, mitä mä Nico Rönnbergin heitoista sanoin, että ne on niin arvaamattomia ja todella kovia lähtee alhaalta, niin se on maalivahdille aika mahdoton lukea, jos se tulee vielä puolustajan takaa. 16-17. Espanja, joka hyökkää, johtaa maalilla. Juan Cañellas siinä rakentaa Espanjan peliä keskellä. Siellä otetaan mukaan Makeda. Ja sitten katsotaan, sieltä tulee hyvä heitto, mutta Suomen maalissa Ruslander. Menee perille vielä. Tamminen läpi! Maali! Tasoitus 7. maali Tammiselle tässä ottelussa. Hurmos kestää, se kantaa Tammista ja Suomea. 17-17. Espanjalaiset ovat ihmeissään. Hakeeko Espanja nopeata johtomaalia? Ja ketäs muutakaan? Ketäs muutakaan kuin Mr. Halloweenia sieltä viivalta haetaan, että... Tämän pelin Mr. Halloween. Kyllä, tämä Juan Andreu, onhan kyllä kova karju. Vajaat 120 kiloa lihasta, niin siinä on suomalaisilla kun Tamminen tässä vielä yksi läpi. Ja mikä juju! Luritus tuosta, Sterbik vasemmalle puolelle ja siitä pallo sisään. Mutta nyt numero 8, Thomas. Ja hämäys. Thomas ja hämäys. Se oli, miten se nyt sanoisi? Se oli siinä. Joo, ei tohon niinku... Ne tietyt pelaajat osaa sen hyvin. Thomas on yksi niistä. 18-17. Espanja johtaa 1 maalilla, kun toista puoliaikaan pelattu
3 minuuttia, 27 minuuttia on siis jäljellä ja nyt Suomen pitäisi jaksaa ja jatkaa tätä samaa tahtia, taistella. Otetaan Teemu Tamminen sieltä mukaan, Nico Rönnbergille takaisin pallo, Tamminen viivalle, Rönnberg, ai! Tuossa Rönnberg lähti hakemaan, että olisiko Ojala siinä myös vapaana? Ei päässyt. No, tässä se nähdään vielä. Ehkä haki Ojalaa, ehkä ei, mutta kuitenkin vapaa heitto Suomelle ja nyt vaan maltilla ja aika kurinalaisestikin Suomen pitäisi pelaa nämä hyökkäyspään. No siinä oli hyvä heittopaikka Andreas Rönnbergillä, mutta... Oli hyvä heitto, mutta Sterbik luki sen tilanteen hyvin. Nyt hän näki sen heiton lähtevän ja ne jalkatorjunnat on edelleenkin Sterbikin parhaat puolet. Joo, heitto lähti alas ja hän ei pystynyt kääntämään, Rönnberg ei pystynyt kääntämään tällä kertaa sinne ylöspäin sitä 20 senttiä, jotta se veto olisi uponut, mutta ei se mitään. 18-17 edelleen ja muuta kuin pallo pois Espanjalta näyttää paremmalta. Ja siitä... Lähelle pääsee. Canellas pääsee liian lähelle ja tämän vuoden EM-kisojen ykkösmaalitykki näyttää, että jos tämän verran annatte tilaa, niin minähän tulee Roiskasen 19-17, mutta Suomelta vastaus. Auerko se on, kyllä vain, siitä keskeltä. Harvoin hyökkäyspäähän Auer tulee mukaan, mutta nyt tulee mukaan, toivottavasti tulee jatkossakin, meinaan. Päättäväisyyttä ja voimaa Auerilta riittää. Mahtava kavennusmaali, 18-19, Espanja hyökkää. Ja varmasti siinä nyt mietitään, että joo, sama viivapelaaja, sinnehän menee Andreu tekemään tilaa keskelle Canellasille. Hän rakentaa peliä, hänellä pallo. Nyt sitten otetaan Makeda mukaan täältä oikealta puolelta. Vasen viiva tulee sisään, vasen laitapelaaja tulee viivalle. Haetaan oikealle hyvin tilaa Tomasille. Suomi. Todella hyvin Suomen puolustus liikkuu. Ja erityisesti Tamminen siinä lyödään kädet yhteen vielä ja sovitaan tilanne. Ei saanut Tomas siinä paikkaa, lähtee hyppäämään. Hyvin puolustettu myös Tammiselta. Kyllä, ja Siistet tekee hyvää työtä Makedaa vastaan siinä vieressä. Nyt päästään kyllä läpi. Ja sieltä tulee sitten Entre Rios. Hän oli myös tuossa aloittavassa kokoonpanossa ensimmäisellä puolella. Hän näyttää nyt, että pienikin tila minullekin, niin totta kai täältä tulla. 20-18. Kaksi maalia, kuten oli tauolla tuossa tilanne. Ja ihan hyvältä tämä näyttää. Suomella on nyt vaan malttia mukaan. Kaikki aika on hyökätä. Nyt ei tarvita niitä 5 sekunnin ratkaisuja. No kyllä Espanjastakin näkee nyt, vaikka tilanne on edelleen se 1-2 maalia heille eduksi, niin kyllä on ihan eri asenteella mukana kuin ensimmäisellä puolella. Mutta se vaan, että se on vaikea saada se rytmikin, jos ei ole kerran lähtenyt täysillä mukaan. Mutta todellakin niin nyt ei anneta, tarkoitus on, ettei Suomi saa mitään helposti. Ensimmäinen puolella luultiin, ettei Suomi tule ottamaan mitään, mutta nyt ne yrittää tosissaan estää. Mutta hienoa katsoa, miten Suomi pyörittää omaa hyökkäyspään pelaamista tällä hetkellä. Ja siellä Kardiola otti äsken aika tuimasti siinä Nico Rönnbergia, joka ei päässyt heittämään. Tammiselle ajettiin paikka. Nyt tulee Tammiselta ensimmäinen tuommoinen. Totta kai hieno yritys oli, mutta pieni lipsahdus. Se kierre ei ollut tarpeeksi voimakas. Ei, ja vähän meni pieneen kulmaan, että se oli oikeastaan ainoa mahdollisuus, millä Tamminen olisi sitä maalia voinut hakeakin. Ja hyvä yritys, ei mitään, mutta pieni kulma ja hyvä maalivahti vastassa, niin se oli vähän suuri yhdistelmä tällä hetkellä Tammisen heittoa vastaan. Canellas, Entre Rios, Makeda otetaan mukaan. Canellas viivalle, Entre Rios meneekö itse? Kyllä, Ojala, ai. Repi, Ojala repii, nyt nuo pois. Hyvä, Ojala tietää itsekin, ei tullut kakkosta nyt. Tuossa se nähdään, paita tarttuu händyihin. Entre Rios käy selän siihen, onneksi. Nyt pallon menetys Espanjalle, Teemu Tamminen yksin läpi! Juujutus onnistuu tälläkin kertaa. Sterbi katseli vaan, tai katse seurasi. Nyt tässä se nähdään. Ilmaan Juju. Sterbikin jalan alta. Hohoja. Terveisiä vaan Riihimäeltä. Ja läpsyjä taas uudestaan. Siinä meni terveiset Riihimäelle Espanjaan asti. Ja edelleen Suomi jatkaa peliä hurmoksessa. Kyllä aivan mahtava seurata tätä Suomen pelaamista. Tämmöistä Suomea ei olla nähty ja kun ottaa huomioon minkälainen joukkue on vastassa, niin tämä aivan huikeata peliä tällä hetkellä. Näin on siis hallitseva maailmanmestarijoukkue Espanja ja tämän vuoden EM-kisoissa pronssia tuli Espanjalle sieltä.
Ja Suomi on kyllä haastanut mahtavasti. Erityisesti tuo puolustuspeli on pitänyt. Totta kai riskirajoilla mennään, mutta vasen laita pelaa numero 35 Teemu Tamminen. Jo 8 maalia tässä ottelussa. 21-19 ja vielä on reilut 20 minuuttia tätä ottelua jäljellä. Pallo Suomella Niko Rönnberg, Andreas Rönnberg näkee viivalla Ojalan. Nyt ei mene pallo sisään. Ojala hakee tuommoista pientä puolikasta roikkoa, näyttää peukkua, että Andreas mahtava syöttö jälleen. Tässä se nähdään. Ai, sieltä Sterbik. Näitkö missä oli maalivahdin jalka? Aivan huikea. Tuon takia varmasti Ojala lähti hakemaan sieltä ylhäältä tilaa ja sitä ei löytynyt. Jälleen taistellaan pallo Suomelle, toki vapari tuli aikaisemmin. Nyt on Sterbik päässyt mukaan rytmiin. Varmaan tuossa puolella, kun nähtiin, että Sterbik jäi tänne muutaman pelaajan kanssa ottamaan heittoja, niin sanottua uutta lämmittelyä peliä varten, niin se on varmaan ottanut häntä nyt entistä enemmän, koska se on vaikea tulla aina kesken puolia tai kesken erää kentälle ilman mitään valmistautumista. No nyt sitten painivat Niko Rönnberg ja siinä Espanjan puolustus ottaa häntä kovaa ja näyttää siinä, että osuu vähän kasvoihin. Saattoi osuukin, mutta Nimenomaan Guardiola tulee siinä viivapelaaja, joka puolustaa tässä ottelussa. Hän kova kaveri siinä. 199 senttiä, yli 100 kiloa painoa, niin hän ottaa nyt Niko Rönnbergia siinä. Aika tiukkaa muuten saa Espanjan puolustus ottaa edestäpäin. Saa, ja nimenomaan edestäpäin, että kyllähän ne sallitaan. No nyt haetaan vähän turhaakin Teemu Tammista tonne ilmaan, tonne laitaan. Haetaan tämmöistä nopeaa ratkaisua. Siinä olisi voinut pieni maltti olla paikallaan. Espanja kuitenkin hyökkää. Tämä hyökkäys, pallo pois. Tämä oli just sitä... Makeda, älä vaan nyt mene heittämään sitä. Tämä on sitä kurinalaisuutta, mitä Suomen peliin nyt tarvitsee ehdottomasti. Että okei, jos tommonen onnistuu, niin sehän räjäyttää koko salin huutamaan ihan täysillä, mutta toisaalta siinä on aina tämä toinen vaihtoehto. Ja nyt on Espanjalla taas mahdollisuus mennä 3 maalin johtoon. Entre Rios, ottaako viivan mukaan? Ei. Virhe. Nyt oli hyökkääjävirhe. Kerrankin näin päin tämä viivapelaaminen Suomelle. Niin, vastakkain ovat tämä Suomen nuori innokkuus ja Espanjan kokemus. Kyllä, ja nyt sitten katsotaan, mihin se johtaa. Andreas Rönnberg itse. Ja se blokataan tuo heitto pallo maalivahdille. Ja nyt Espanja tulee puolestaan nopeeseen vastaiskuun. Ei se hirveän nopealta näytä, mutta Thomas laidalta viivalle ja hän rankaisee. Nyt on se 3 maalin johto Espanjalla. Se oikeastaan lähti siitä. Andreas Rönnberg pelannut huippupeliä. Mutta äskeinen tilanne, missä Suomi menetti pallo, oli se, että Rönnberg meni vähän niin kuin halpaa. Että espanjalaiset ei nouse yhtään häntä vastaan ja niin näyttää silleen, että tuu heittämään. Ja sitten 2 isoa kaveria siihen blokkaamaan, niin siitä on paha saada heittoa läpi. Se on vähän niin kuin ladovet kiinni. Se on just näin. Siinä nähdään Rönnberg ilmi. Nyt valitettavasti emme kuule myöskään, mitä Zelman siellä puhuu. Ainakaan minun korviin ei kantaudu. Ei kantaudu nyt näitä sanoja, mutta sen verran kyllä tuosta voidaan ihan kehon kielestä ja eleistä päätellä, että kovasti siinä tsempataan Suomen joukko, että annetaan ohjeita, ei hätäisiä ratkaisuja, menkää niihin väleihin, ajakaa, te osaatte, te pystytte haastamaan justi näitä Rönnbergin hyviä heittohämäyksiä, palloa viivalle, Leonel Ojala paiskee, tekee siellä töitä, että saa tilaa Suomen hyökkäjille. Joo, ja varmaan sitä, että vähän enemmän tehdään töitä sen hyvän maalipaikan eteen, että ei sorruta siihen, että mennään omasta vauhdista ilman mitään sen kummempaa ajoa tekemään, ja onhan nyt Suomella ollut paikkoja vai kuinka paljon, ja ehdottomasti pitäisi jatkaa sitä joukkueena pelaamista, millä ollaan tähänkin asti tarjolla. Ja niille katsojille, jotka vasta nyt tulitte mukaan tähän lähetykseen Suomi vasta Espanja EM-karsintaa käsipallossa, niin ennen ottelua lähdimme veikkailemaan, että saako Suomi tässä 20 maalia. Sen verran kova maa on tämä maailmanmestarijoukkue puolustamaan, mutta nyt se on nähty. Se on happy Halloween Espanjalle. Peli on 19-22. Suomen nuori joukkue on todellakin lähtenyt haastamaan Espanjaa, ja haastaminen jatkuu. Siellä Sundberg hankkii Suomelle rankkari. 7 metrin heitto, siitä pallo maaliin. Teemu Tamminen menee sen heittämään, niin siinä on se 20 rikki. Tamminen on tehnyt tässä ottelussa jo 8 maalia. Nyt katsotaan sitten Tammisen hermot rankkaritilanteessa. Tamminen vastaan Sterbik. Nyt se nähdään. Ja sieltä, kyllä, tuohon samaan nurkkaan, mihin Tamminen on liruttanut 2 yksin läpi tilanteessa, niin ei muuta kuin läpyä. Ja jälleen uutta terveisiä Riihimäeltä. Tolpan kautta. Varmaankin varmempi maali. Ja nyt vaan täytyy sitten taas saada puolustukseen terävyyttä ja kovuutta, ettei Espanja pääse uudestaan ottaa sitä 3 maalin etumatkaa. Ja näin päästäisiin sitten seuraava hyökkäys jo
yrittää siihen maalin päähän kavennusta ja lähellä se on tällä hetkellä, ettei onnistuta. Sundberg on siinä eri mieltä tuomarin kanssa. Hän näyttää, että katsoppahan tuota espanjalaista, sehän minua pitää paidasta kiinni ja se oli pallon menetys. No, erotuomarit ovat laki tässäkin pelissä ja peli jatkuu. Espanja hyökkää. Makeda pääsee heittämään takanurkkaan. Nyt Suomen puolustus oli keskittynyt niin paljon viivapelaajan kanssa painimiseen. Kädet jäivät alas. Joo, ja se on ihan Espanjan viivapelaajan Andreu hyvyyttä enemmän kuin se, että Suomi ei kykenisi muuhin ratkaisuun. Että siellä tekee viivapelaaja kyllä kovaa duunia ja estää nimenomaan suomalaisia nousemasta sen korkeammalle, missä ne nyt on. Ja niin kuin aikaisemmin ollaan nähty, niin Makedalla on kyllä hyvä veto, kun tuohon 8 metriä pääsee. Näin pallo Suomella. Andreas Rönnberg siellä jaksaa painaa keskellä, rakentaa Suomen peliä. Sundberg siellä oikeapakin paikalla. Ojala tulee viivalta mukaan. Koljonen, Nico Rönnberg, Sundberg. Nyt rakennetaan hyvin ja rauhallisesti. Andreas. Toivottavasti se palkitaan ja palkitaan. Nico Rönnberg, iso Broidi antaa, pikku Broidi laataa. 21-23, katsokaa tätä vetoa. Ja koko kroppa mukana etunurkka, Sterbik maalilla. Ei näe. Puolustuksesta hän ei näe sitä palloa ja sen verran hyvin Suomi liikutti sitä puolustusta ja sitten Nico Rönnberg hyödynsi sitä vielä niin, että siinä oli maalivahdille näköeste ja erittäin hyvä ja hieno maali. Ja tuossakin Makeda lähtee itse varmasti heittämään, mutta Suomen puolustus ottaa nyt kädet mukaan. Siinä ei ollut sitä viivapelaajaa ikään kuin sähläämässä. Pallon menetys. Tamminen yksin läpi tilanteessa. Meneekö itse loppuun asti? Menee. 10. maaliottelussa Teemu Tamminen tulee ja täräyttää. 22-23 kuin viilipytty. Pienet tulletukset tässä rohkeasti keskeltä. Ja takanurkkaan taas. Se on ihan sama, vaikka Espanja mikä on maailmanmestari mikä on, niin kyllä tämän ottelun kuningas tällä hetkellä on Teemu Tamminen. Ja tässä totta kai Teemu Tamminen myös parantaa itse näitä osakkeitaan, kun seuraavaksi täytyy miettiä sitä siirtoa ulkomaille Riihimäen Koksista, että milloin olisi oikea aika lähteä Saksaan tai jonnekin muualle. Mutta peli jatkuu, pallon menetys Espanjalle. Suomi saa uuden tilaisuuden. Se Tammisesta palataan näihin sitten joskus muulloin. Ja katsotaan sitten mikä on tilanne, kun tämä ottelu on päättynyt. Tammiseen palataan vielä monta kertaa tämän pelin aikana. Sehän vaan sopii. 22-23. Espanja johti jo muutama minuutti sitten 3 maalilla. No eihän se nyt riitä tässä Happy Halloween illassa Vantaan areenassa, kun Suomi hyökkää ja panee kampoihin minkä ehtii. Sundberg, Koljonen mukaan, Andreas Rönnberg, Nico. Pallo maahan, otetaan rauhallisemmin, Nico tulee keskelle. Lähteekö itse heittämään? Ei. Sundberg menee vähän pieneen, ottaa Koljosen, ei ota mukaan vaan itse. Se oli hyvä ratkaisu, kilahti vaan tolppaan. Nyt tulee sitten Espanja nopeasti ja näinhän se on. Nopea vastaisku ja numero 28 Valero Rivera pääsee sieltä laidalta ja noin takanurkkaan hän maltillisesti laittaa pallon. Siinä ei ollut kyllä Ruslanderilla mitään sanomista. Hän on pelannut hyvän ottelun niin kuin koko Suomen joukkue. Siinä oli kyllä niin lähellä ensin se, että Suomi olisi saanut ottelun tasoihin, mutta siitä sitten taas ammattimiehet hyödynsi sen tilanteen ja tuplasi eron 2. Ja tuossa Viran Morros Espanjan puolustuksessa pystyi ottamaan sen verran Teemu Tammista sitten paidasta kiinni, että Tamminen ei saanut palloa. Taas Tamminen tulee viivalle. Nico Rönnbergillä pallo. Andreas Rönnberg, lähteekö heittämään? Ei ole tilaa, nyt ei ole tilaa. Nyt vähän sumputtaa Suomi 2 viivapelaajalla. Onko? Ai. Siinä hakee Andreas Rönnberg myös syöttöä Ojalalle, mutta ei Ojala pääse. Ei Ojala pääse liikkumaan. Siellä on kova lihamuuri vastassa ja liikkuminen ei todellakaan helppoa. Nyt tulee ulos jo Espanjalle. Näin, siinä hakee Rönnberg puolesta Ojalan kanssa pienellä Halloween-kikalla, että espanjalaiset nousevat liikaa. Se ei ole sallittu, pitää antaa se 3 metriä. Ja Viran Moros, joka pääsääntöisesti keskittyy pelkästään puolustamiseen, niin kyllä hänen pitäisi tää tietää, ettei tohon rekkuun mennä. Mutta siinä oli taas yksi Halloween-jekku. Halloween-jekku Suomelta. Moneskohan se tähän otteluun oli. Ja jos katso siinä Makedaa numero 5, kyllä on niin turhautunut kaveri tuosta vihellyksestä, mutta peli jatkuu, ei hätää. Suomi hyökkää, Nico Rönnberg keskellä, hänellä pallo. Andreas Rönnberg, viivalla Ojalalle! Oi, Ojala tuulettaa, katsokaa noita ilmeitä, nyt ollaan tosissaan. Pallo kiinni ja sisään. Ei tämmöistäkään peliä Ojala ole ennen maajoukkueessa pelannut. Ei ole koko Suomelta, ei lähellekään. Aivan uskomatonta peliä. Jos Suomi kaato
ihan mielettömän hyvällä pelillä Romanian keväällä, niin tää on jotain astetta korkeampaa jo, ja nyt ollaan tekemässä jotain ihan suurta, ei nyt sanota vielä ihmettä, mutta suurta ottelua ainakin. Se oli niitä esikarsintoja, kun Suomi kaatoi Romanian 1 maalin erolla kaksoisottelussa ja pääsi tähän lohkovaiheeseen haastamaan maailman parhaita. Ja nyt sitä haastetta sitten annetaan. Vastassa on Espanja, hallitseva maailmanmestari Makeda tässä yrittää. Ja kyllä suomalaiset toki roikkuvat siellä mukana, mutta antavat sitä samaa lääkettä. Joo, ja nyt Suomella on tietysti ylivoimapuolustus vielä, niin se on entistä tiiviimpi, ja ei siellä ole espanjalaisillekaan tippaakaan ylimääräistä tilaa tällä hetkellä. Ja kohta tulee kiire, Entre Rios on siinä keskellä. Thomas otetaan mukaan viivalle, Makeda. Hän jättää taakse siinä. Entre Rios on sen verran vapaana hänelle pallo. Thomas itse, tunkee itseään siihen syliin. Vapaari Espanjalla tuossa. Nyt on tuomareilla käsi ylhäällä kuitenkin. Pakko tulla ratkaisu nopeastikin tai Suomi saa pallon helposti. Makeda ja blokataan. Yksi kentällä. Ai. Ojala, onko se Ojala ottaa punaisen? Ei voi olla totta. Ei voi olla. Ojala ottaa punaisen tuossa. Nyt näyttää pahalta. Ojalahan siinä passitetaan ulos. Kyllä. Herregud sanoo Ojala, joka pelaa Norjassa ja puhuu selvästi muita kieliä paitsi suomea kunnolla, vielä ei se haittaa. Ojala on tullut mukaan, aikaisemmin edusti siis Ruotsia nuorissa, mutta nyt on tullut mukaan jo parisen vuotta sitten tuli edustamaan Suomea näihin miesten otteluihin ja erittäin tärkeä hyvä pelaaja. Nyt ainoa mikä tässä on huonoa se, että välillä se tsemppi menee Salminen yli. Niin, en mä nyt voi sanoa, että menikö se tässä yli, että kyllä nuo jäähyt, mitä nyt on tullut 3 kappaletta Ojalalle, niin kyllähän noista voidaan keskustella aika paljon. Okei, katsotaan. Kuitenkin niin iso vaikutus Suomen puolustukseen varmasti jollain tapaa, toivottavasti ei ratkaisevasti. Entre Rios, mitä hän tekee? Ottaa laidalta Thomasin mukaan ja Thomasi hyppää sen verran korkealle ilmaa ja eteenpäin, että on helppo työ kääntää etunurkkaan. Tässä se nähdään. Whips ilmaan ja etunurkassa tilaa. Ruslander on voimaton ja nyt todella, sitten katsotaan. No, todella harvillista se ulosajo ensinnäkin. Suomi oli ylivoimalla vielä 10 sekuntia aikaa pelaa 5-5 vastaan ja kannattaisi kyllä varmaan hyödyntää se aika nopeasti. 13 minuuttia kuitenkin ottelua jäljellä. Edelleen Espanja johtaa vain 2 maalilla. 25-23. Nyt paha pallonmenetys Suomelta. No, vielä pahempi pallonmenetys Espanjalta. No, se oli se viivapelaaja, joka aina puolustaa, nimittäin Guardiola. Ja ei kannata paljon lähteä viivapelaajan pomputtelemaan, jos vaan puolustelee matsissa. Niin kuin ihan ikivanha legenda ja se säilyy varmaan vielä satoja vuosia, että ei viivapelaajalle palloa tossa vaiheessa. Joo, ja musta tuntuu, että matsin jälkeen oma coachi tosta kanssa muistuttaa, mutta ei se mitään. Legenda siis elää ja on entistä voimakkaampi. Tamminen itse! Tamminen huudattaa! Tamminen huudattaa keskeltä. Mukamas tulee Vaivika Näätänä tulee keskeltä ja vetää se etunurkkaan. Sterbik siellä kyllä hatuttaa. Tamminen nostaa sormen ilmaa, yleisölle kiittää. 11 maalia jo tässä ottelussa. Teemu Tamminen, kuten sanoit jo Salminen aikaisemmin, tämän pelin kurko kävi tässä miten kävi. Ehdottomasti. Oho, no niin. Taas sieltä tulee Miro Koljonen takaa ja nostaa viivapelaaja Andreun seinälle. Jälleen Andreu haki siinä 2 minuutin rangaistusta Suomelle. Ja nyt on kyllä Espanja jumissa. Nyt on Espanja jumissa. Näytetään käsiä muille. Nyt ottaa Espanja aika lisän. Syytä onkin. Meinaa peli on ihan sekaisin, vaikka Espanja pelaa ylivoimaa. Ja tästä suomalaisetkin, Suomi-katsomo, Halloween katsomo nauttii, kun Espanjan päävalmentaja siinä putsaa omaa flappitaulua, antaa näyttää vaan. En mä tiedä Espanjalle tuo flappitaulu, kuinka paljon se nyt siinä hyödyttää noita kuvia. Kyllä se on asennekysymys. No ihan selkeästi ollut pelin alusta asti ja vaikka ainakin hetkittäin näytti siltä, että ollaan päättäväisemmin liikkeellä, niin kyllähän niinku numerot ja Suomen otteluhallinta kieli ihan jostain muusta. Ja tämähän on se tämä aikalisä nyt se juttu, että nyt voin sanoa sen ääneen suoraan, nimittäin nyt näyttää siltä, että Espanja aidosti pelkää, että menettää pinnan kaksikin tässä matsissa. Ja se olisi aikamoinen katastrofi heidän kannaltaan. Ja okei, Suomi hallitsee, mutta fakta on se, että Suomi johtaa tätä puoliaikaa 1 maalilla. Näin on. Koko ottelua Espanja johtaa siis lukemin 25-24.
suurin piirtein tasan tarkkaan 11 minuuttia 33 sekuntia on ottelua jäljellä. Espanja pääsee hyökkäämään. Suomella on meininki päällä, mutta nyt pallo menee laitaan ja Ruslander ei ehdi tuohon mukaan. Tällä kertaa Valero Rivera on sen verran taitava tästä ilmaa ja taka-alanurkkaan. Se on se vakioheitto yleensä tuolta laidalta, niin Ruslander ei vaan ehdi. Ja se oli Suomelta varmaan selkeästi sovittu, että mihin annetaan ton nopean ylivoimatilanteen pelata, mutta tälläkin kertaa niin vaidasta se laitettiin varmasti sisään. Että kyllä laitapelaajat on ollut Espanjan ylivoimaisesti parhaat. Ja siinä vielä Suomen pojat jaksavat pyörittää Rönnbergin veljekset. Vielä saadaan pallo. Niko heittää ja vielä paluupallosta Tamminen pääsee yrittämään, mutta jälleen Niko ottaa pallon Suomelle. Hyökkäys jatkuu Andreas Rönnberg itse. Oi, Sterbik venyttää juuri kantapäässä eteen. Oli aivan loistava heitto Andreas Rönnbergiltä, mutta oli vähintäänkin yhtä hyvä torjunta. Ja mun mielestä toi Niko Rönnbergin heittäytyminen pallon perään kertoo kanssa aika paljon tästä ottelusta. Että monta kertaa ollaan nähty, että espanjalaiset heittäytyy pallon perään. Ja nyt ei on, kertaakaan. Näin on, ja nyt on tullut Ben Weber siellä numerolla 13 puolustamaan tuohon vasemman pakin paikalle. Hän on nyt siinä espanjalaista vastassa. Nyt sitten pallo pois Espanjalta. Mitä tekee Entre Rios? Entre Rios menee läpi. Ruslander ottaa. Koljonen taistelee pallosta. Pallo Suomelle vielä. Pallo Suomelle. Weberin mukaan tulo oli nyt siinäkin mielessä pakko, että Ojala on sit pelistä pois. Weber on toinen viivapelaaja Suomen joukkueessa ja isokokoinen puolustaja. Suomi sen verran vaihto sitä rytmitystä siellä 6-0, että Richard Sundberg tuli nyt Henri Auerin kanssa siihen keskelle ja tosiaan Weber tuli tänne vasemmalle puolustamaan ja kyllä siinä on semmosia jässiköitä, ketkä varmaan kans pystyy pitämään espanjalaiset hyvin kurissa. Nyt sitten katsotaan, mitä Weber pystyy tekemään hyökkäyksessä, kuinka hän pystyy auttamaan Suomea. Nyt on ajopeli käynnissä. Teemu Tammista otetaan nyt tarkkaan. Thomas tulee nousemaan hänen kanssaan mukaan tuohon ajopeliin. Nyt vaan maltilla rakentaa, käsi ylhäällä. Nyt. Oi, mikä syöttö Weberille! Ei saa maalia! Sisään. Weber saa paikan, ei saa maalia. Ojala teki noista paikoista tällä kertaa Espanjalla pallo 26-24. Ja jälleen Espanjalla on mahdollisuus kadota 3 maalin johtoon. Ja Ruslander huudattaa yleisöä. Makeda pääsee keskeltä ilmaan, mutta jalkatorjunta. Mahtavaa! Suomalaisilla ryhmityspuolustukseen pahasti vaiheessa ja Espanja yritti hyödyntää sen, mutta Roslander oli ihan täysin toista mieltä. Canellas, hän ajaa Makedalle. Canellas tippuu viivalle. Entre Rios pomputtelee. Nyt on kova painia siellä puolustuksen seassa. Makeda päin! Päin tulee Makeda. Ja filmit siihen päälle vielä. No, tuomarit siinä katsovat, että okei, kaveria otettiin ehkä sen sentin verran sivusta. Mitään muuta kuin hae sitä vapaaheittoa ja tulemalla päin, mutta siinä Weber liikkuu puolustuksessa kuitenkin sen verran, että vapaaheitto kuitenkin. Ja nyt otetaan viivapelaaja mukaan ja aika taitavasti. Nyt Suomi joutuu nousemaan viivapelaajan kanssa painimaan niin korkealle, että pelkkä tiputus ja pallo maaliin. Pieni hätä on nyt Suomella, vaihtokin on kesken, mutta ja näin ajettiin se vapari. Revitään aika paljon, mutta se, että Suomella on kauhean into puolustuksessa päällä, että noustaan korkealle ja aggressiivisesti ja välillä sitten vaan tulee semmoisia tilanteita, että tulee laskuvirheitä. Ja Zelman ottaa muuten aika lisän tähän paikkaan. Nyt halutaan sitä huilia, rauhoittaa pelaajaa. Huili on yksi ja nimenomaan se, että saadaan tämä varsinkin hyökkäyspää vähän rauhoittumaan, ettei sorruta semmoiseen yksin pelaamiseen ja uskalletaan ottaa vastuuta jatkossakin, koska eihän Suomella ole mitään hävittävää tässä. Näin on, ja sitähän on muuten otettu koko ajan tuo edellisetkin tilanteet Rönnbergiltä, hieno syöttö viivalle jälleen. Weber on vaan tullut sen verran tuoreena tuohon kentälle, just että näin. Edessä oli huippumaalivahti, joka tuli sen verran vastaan, että pääsi tekemään se käsitorjunnan. Joo, ei siis, siinä ei ollut mitään huonoa eikä mitään hävettävää, siinä oli vaan hyvä Sterbikin ulostulo ja torjunta. Ja näetkö kuinka Zelman tuossa kehui Weberia? Joo, näin just itseluottamusta vaan kavereille. Tähän asti 51-43 pelattu ihan loistavaa peliä ja kaikki tästä eteenpäinkin on pelkkää plussaa vaan. Ja olisi melkein voinut sanoa se Weberin, jos pallo olisi mennyt maaliin, että Suomella olisi ollut on mahdollisuus voittaa tämä peli, mutta ihan edelleenkin. Kyllä. Suomella on täydet mahdollisuudet voittaa hallitseva maailmanmestari tänään. Ja Espanja on sen verran kova joukkue, että yhdessä Ranskan ja Tanskan kanssa siinä on 3 kovaa maailmassa. Espanja, Ranska, Tanska ja
Riippuu sitten päivästä, mikä näistä joukkueista on silloin sitten vahvimmillaan. Nyt Suomi siis haastaa ihan Euroopan ja maailman eliittiä olevan joukkueen Espanjan hallitsevan maailmanmestarin 27-24. Rönnberg keskellä, Andreas Rönnberg, Koljonen mukaan viivalle. Nico Rönnberg, Andreas, heittääkö itse? Otetaan Sundbergin mukaan, Niko. Pallo maahan, on viivalla tilaa, Weber! Oi! Miten tuosta tulee vapari Espanjalle, vaikka oltiinkin maassa sen verran Weberia vedettiin? Ei se mitään, tämä on kansainvälistä kovaa peliä. No, just näin. Ja sitten on Weberkin varmasti ihmeessä. Ensin häntä revitään, että Härituskin saa pallon ja lysähtää maahan ja pallo Espanjalla. Mutta sen verran kuitenkin se häirintä ja estely oli sitä luokkaa, että sitten ei vapaaheittoon vihelletty. Harmi, siinä oli hyvin taisteltu tilanne ja hyvin rakennettu maalipaikka. Ja harmi kyllä Weberillä on ollut ne 2 paikkaa nyt, mistä Suomi olisi voinut hyvinkin maalin tehdä. Entre Rios siitä keskeltä itse läpi. Tuo heitto menee, mutta sen verran askeleita ja Suomen puolustus pystyy häiritsemään siinä Entre Riosta, että tätä maalia tässä näin. Nyt ei Espanja saisi missään nimessä tehdä maalia. 4 maalin ero tässä vaiheessa, niin saattaa olla jo vähän turha ratkaisevaa, mutta hyvin Suomi taistelee, ei tippaakaan ylimääräistä tilaa ja kyllä Espanja yrittää ihan tosissaan nyt rakentaa ne tilanteet, eikä kukaan ottaa ratkaisuja omiin käsiin, vaan Espanja yrittää joukkueena pelata kyllä eteenpäin. Siinäkin Canellas yritti rakentaa paikkaa. Viivapelalle ei onnistunut. Entre Rios. Canellas. Otetaan Makeda mukaan keskelle. Vasuri sieltä. Canellas itse. Ai. Ensimmäinen heitto vähän hieman helposti menee Ruslanderin taakse. Sille ei voi mitään. Tästä vaan eteenpäin. Vielä on aikaa. Reilut 6 minuuttia tätä EM-karsintapeliä jäljellä. Suomen ensimmäinen kotiottelu tässä EM-karsintojen lohkovaiheessa. Suomi haastaa hallitsevaa maailmanmestaria Espanjaa 28-24. 4 maalin ero Espanjalle. Taitaa olla nyt se suurin lukema erossa tässä pelissä. Se on tässä pelissä jo, mutta hyvin yleisö tsemppaa Suomea ja varmasti Suomi saa hyvää uutta voimaa siitä. Ja tämä hyökkäys on todella tärkeä. Tästä on melkein tultava maali. Nico Rönnberg päättää siinä itse keskeltä kuitenkin heittää ja maalivahti Sterbik oli mennyt siihen kulmaan jo valmiiksi, nähnyt sen verran, lukenut tuota heittoa. Nyt ei tullut sitä kääntöä enää toiseen nurkkaan. Ei, eikä ollut semmoista muuria siinä, että Sterbik ei näkisi sitä tilannetta. Ja nyt Suomen maali on sitten tullut. Sen verran siinä otetaan jotain herätystä, että Ruslander otetaan pois. Ja sinne taidetaan nappaa sitten Mikael Mäkelä mukaan torjumaan. Ja Mäkelä aloitti Saksaa vastaan ja ei päässyt silloin hyvin peliin mukaan. Ja Roslander vaihdettiin sitten kesken pelimaaliin ja hän pelasi huippupeliä ja sen takia aloitti pelin. Mutta ilmeisesti juuri nyt herätystä kaivataan tällä vaihdolla Suomen peliin. Näin on. Tämän ottelun viimeiset 5 minuuttia ovat kohta käynnistymässä ja sen takia myös Mäkelä on hyvä ottaa sisään. Vielä on. Tämä pystytään kuromaan kiinni niin uskomattomalta kuin se vaikuttaakin, mutta siihen tarvitaan myös pientä onnea näitä torjuntoja. Totta kai tarvitaan. Ja sitä Mäkelä nyt vaihdettiin kaikki kortit täytyy nyt heittää kekoon. Ei Suomelle edelleenkään mitään hävittävää, vaan paljon voitettavaa ja täytyy yrittää pelata loppuun asti. Thomas vastaan Mäkelä. Ja nyt sitten ei tule mitään sen kummempaa vippausta tai hämäystä, vaan kova heitto sinne pompun kautta. Ja tällä kertaa tämä toimii. Mäkelä ei siinä lähtenyt tekemään aloitetta. Ja nyt on sitten 29-24, 5 maalia eroa, 5 minuuttia aikaa. Kyllä siinä kerkee kuromaan vaikka kuinka paljon, jopa tasoihinkin, mutta nyt täytyy sitten vaan paljon saada hyviä onnistumisia, hyviä hyökkäyksiä ennen kaikkea. Ja Oliver Helander tullut siihen vasemman pakin paikalle numerolla 11. Karjan kasvatti, kova heittokäsi, keihän heittäjä. Nyt katsotaan sitten, miten onnistuu tässä ottelussa, kun sieltä pääsee Sundberg. Sundberg tulee, harhauttaa ja menee itse pienestä kulmasta. Pallo sisään, Espanja tulee myös nopealla. Ei kerkeä mihinkään, Suomi tulee kyllä hyvin alas. Koljonen jeesaa siellä, laitapelaaja putoaa alas nopeasti. Ja vaikka Suomi vaihtaa hyökkäyksen ja puolustuksen välillä pelaajia, niin silti keretään hyvin alas. Se kertoo paljon Suomen tahtotilasta ja asenteesta. Tehdään monta asiaa paremmin tänään, mitä Espanja tekee. Espanja on nyt päässyt vähän niskan päälle ja
on toki täys ammattipelaajia, huippupelaajia, mutta Suomi tekee tietyt asiat tänään aika paljon paremmin kuin Espanja. Nyt on onnea Espanjallakin. Entre Rios siinä latasee ensin tolppaan ja siitä pallo Mäkelän kautta maaliin. Mäkelä oli hyvin mukana tuossa torjunnassa, mutta tällä kertaa onni ei hymyile Suomelle. 30-25, 4 minuuttia ottelun jäljellä. Suomi ottaa vaihtoa. Andreas Rönnberg kentälle. Ja sitten otetaan vielä Oliver Helander kentälle vasemman pakin paikalle. Varmasti Helanderin mukanaololla justiin tuodaan vähän sitä yllätyksellisyyttä Suomen peliin, että Espanja ei varmaan tiedä, kenestä kaverista on kysymys ja toivottavasti kohta näkee sen. Nyt Sundberg näyttää heittovoimaansa. Sitä on toki myös Helanderilla, mutta oikean pakin paikalta. Richard Sundberg, tärkeä maali. Hän näkee, että siellä takanurkassa on tilaa ja sinnehän se uppoaa. Hyvä maalia. Tahtomaali Suomen kapteenilta. Siinä vaiheessa justiin kun muilla on pikkasen vaikeaa ja tuskasta, niin siinä vaiheessa justiin kapteeni on tultava juuri näin esiin. 4 maalia eroa. Nyt tämä pallo pois Espanjalta, niin pientä toivoa on vielä tasapelistäkin. Entre Rios keskellä. Makeida tulee siihen nyt. Nyt pääsee lähelle taas Makeida. Käden ylivienti harhautus ja liian läheltä pääsee hyppäämään kookas pelaaja ja aikamoinen vasurilla pommi sinne alas jalkoihin. Ne ovat pahoja maalivahdille aina. Tässä on nyt viime hyökkäykset Espanja pelannut kuitenkin sillä tasolla, mitä he oikeasti ovat parhaimpina päivinä ja pystynyt aukosta Suomen puolustuksen ja pelaajat joutunut pysyä lähellä 6 metriä ja silloin vaan yksinkertaisesti näiden miehen taidot riittää siihen, että ne pystyy maalit tekemään suhtkot helpon näköisesti. Rönnberg, Helander itse ylänurkkaan, Helander, nuori pelaaja Oliver Helander tulee siihen Alingsåsin Karjalta siirtynyt kaveri, saa pienen paikan ja sinne keihäänheittäjän käsi, vau mikä veto ylänurkkaan. Ja nyt kaveri tunnetaan Espanjan leirissäkin, tää oli justiin se, että Javelin Helander. Kukas toi on, niin nyt tiedetään kuka se on. Joo. Mutta toki Espanjalla on nyt hyökkäys ja maltillisesti he sen tekevät ja näin. Tässä se on 30. Tuleeko tuosta nyt sitten 32? Joo. Ja pallon menetys, niin se on kyllä nyt näyttää pahalta. Se on siinä. Suomi kerkii tätä samaa kiinni, mutta tämä on mahtava. Voittajan kannalta näyttää huonolta, mutta missään nimessä Suomen pelaaminen ei ole näyttänyt huonolta. Ei missään vaiheessa. Suomi on tehnyt kyllä Espanjan pelaamisen äärimmäisen tukalaksi. 32-27 tätä EM-karsintaottelua, avauskotiottelua on jäljellä 1,5 minuuttia. Espanja hyökkää, se johtaa turvallisesti 5 maalilla, mutta Suomi on tehnyt tästä ottelun. Suomi on näyttänyt kotiyleisölle, jota on siis täällä yli 2000 saapunut katsomaan, että kyllä täältä pesee. Me osaamme pelata, vaikka nuori joukkue, niin taitoa löytyy ja heittovoimaa. Sitä ovat näyttäneet Rönnbergin veljekset, äsken Oliver Helander ja myös Teemu Tamminen. 11 maalia laitapelaajalle. Ja kyllä se Tamminen on tämän ottelun kunkku edelleen. Ja okei, Espanja vie pisteet täältä voittaen tämän ottelun, mutta kyllä yhtä suuri voittaja on Suomen joukkue. Ja siinä vielä Makeida näyttää, että tuommoinen ajo sivulle. Tässä nähdään vasemmalla vasurilla, pääsee sinne vielä hyppäämään ilmaa ja heittämään, kääntää sinne takanurkkaan. 33-27, 45 sekuntia on tätä ottelua jäljellä. Andreas Rönnberg siinä pyörittää vielä Suomen hyökkäystä. Nyt katsotaan sitten, mikä kuvio lähtee tähän vielä päätteeksi. Siellä on Weberkin vapaana. Oli Helander ei sitä näe. Hänellä pallo nyt tähän vielä. Se olisi todella hyvä kruunu tälle ottelulle. Sundberg, tuleeko sitä heittämään? Rönnbergille! Loppuun asti vaan. Ei. Jäi liian pieni kulma siihen. Ja täytyy nyt vaan toivoa, ettei Espanja pääse tekemään turhaa maalia ja turhaa lisästä maalieroa, koska se ei kuvasta kuitenkaan koko ottelutapahtumia. Ikävä kyllä näin käy. Nyt on sitten muutama sekunti jäljellä. Ehtiikö Tamminen? Ei ehdi Tamminen vielä parantamaan. Oliko se nyt 34? Joo, 27-34 Espanja voittaa. 7 maalia tuosta tulee eroa, mutta mahtava haastaminen Suomen joukkueelta. Espanja voittaa tämän EM-karsintaottelun 7 maalilla. 34-27, mutta Salminen loistava alku Suomelta. Kyllä, ja tää lisää vaan mielenkiintoa tuleviin peleihin ja itseluottamusta. Ja jos Itävalta teki Espanjaa vastaan 16 maalia, tänään Suomi 27 maalia, niin tämä lupaa hyvää jatkoa ajatella.
world champion, Spain. Pitches a victory of 7 goals with the final score being 27-34. Odota vähän, kun mä en kuule, kato. Teemu Tamminen, mahtavasti Suomi pääsi haastamaan Espanjan hallitsevan maailmanmestarijoukkuetta, mutta pitäisi ottelusta itsellesi 11 maalia ja kyllä sieltä myös tilaa löytyy. No joo, tänään rullattiin tosi hyvin peli sinne mun laitaan, että meillä oli Saksassa just se ongelma, että me ei saatu levitettyä peliä laitoihin, me sumputettiin keskelle. Ja tänään oli mahdollisuus voittaa maailmanmestari, mutta pienestäänkin. Miltä tuntui haastaa näinkin hyvin maailmanmestarijoukkuetta? Siellä oli paljon saumaa tulla tasoihinkin. No joo, siis niin kuin mä sanoin, me ollaan kotona tosi paljon niin kuin isompia joukkoja. Ja sitten tänään oli just tämä 7. kenttäpeliä katsomo mukana, niin hemmetin hieno se on pelaa noita vastaan, että ei voi muuta sanoa. Kiitos oikein paljon nopeasta haastattelusta. Otetaan tähän vielä päävalmentaja Mikael Zelman mukaan. 7 maalia tuli lopulta eroa, mutta varmaan taktisesti, mitä sanot päävalmentajana omiesi otteista? No kyllä se oli valtava taistelu ja joukkue pelasi erinomaisen hyvin, että ei ole mitään moitittavaa päinvastoin. Se oli niin upea ottelu, loisto-ottelu meiltä hallitsevaa maailmanmestari vastaan, että vastassa oli aika kovia pelaajia, mutta en sitten tiedä, sieltä heittoja tuli kaukaa, mutta maalivahtipeli onnistui. Mutta entäs tämä puolustus ja Ojalan punainen kortti, aika riskerajalla mentiin vai kuinka? no pakkohan se on mennä ja niin koko ajan ollaan kannoilla ja koko ajan oltiinhan me 45-50 minsaa ihan tasoissa heidän kanssa ja oltiin kintereillä koko ajan, mutta valitettavasti toi Leon punainen, niin tuli vähän jobipostia siitä, mutta hyvin me kumminkin pärjättiin, että jo lopussa pääsi repeämään, kun me vähän aukastiin puolustusta. No mitäs päävalmentaja sanot, millaista potkua tämä antaa ensi kevääseen, kun karsinat jatkuu? No hyvää potkua se antaa totta kai. Itävalta vastassa hiukan helpompi vastustaja etukäteen katsoen, mutta täysillä mennään niihin ja valmistaudutaan ja perkele sieltä me otetaan ne eka voitto. Loistavaa. Tähän on hyvä päättää. Mikael Zelman, kiitos oikein paljon. Ja tässä oli tämä ottelu, ei muuta kuin jatketaan lähetystä sieltä Pasilasta. Kiitos oikein paljon. Kiitoksia hyvin.